Kilauta kelloa. Tänään on se päivä, kun minä saan uudet kasvot. Homma on nimittäin niin, että Facerkin tekijät on tehnyt uuden ohjelman nimeltä Animaze. Ja voidaan ehkä olla kaikki samaa mieltä, että Facerik alkaa olla vähän bukinen ja vanha, kun se on joku 5 vuotta ainakin ollut olemassa ja osa siitä ei enää toimi ja ne alkaa lopettaa sen tukea ja kaikkea tällaista. Ihan sama. Nyt meillä on Animaze, joka on tehty sitä varten, että sitä käytetään streameissä ja YouTubessa. Uskomatonta. Tämä on eka kerta, kun mä näen tämän sovelluksen. Tämä on eka kerta, kun mä avaan tämän sovelluksen, joten mulla ei ole mitään, miten tämä toimii. Mutta se on tämän ideana. Nyt tämä on minä, V2. Miksi se on noin matalalla? Hei, miksi olet noin sad? Älä ole, oho, kato, nyt se nosti päätään. No ainakin reaali, siis tässä on mitään viivettä melkein. Siis tässä on tosi pieni viive. Mielenkiintoista, mä oon koira, moi, tervetuloa. Niin täällä on joku rahayksikkö, mitä pystyy ostamaan. Ahaa, joo, ja sitten tässä on, nykyään tähän tulee se, että tästä tulee niinku vuosimaksullinen tästä ohjelmasta, sehän on ollut täysin ilmainen tähän mennessä, mutta tästä tulee nyt vuosi- tai kuukausimaksullinen systeemi. Mä en tiedä oikein, ai coin backs, niin tässä voi ostaa rahapaketteja sitten vielä erikseen. Se on ihan ehkä fiksu siihen nähden, että Facerikillä ei paljon rahaa välttämättä tehty, koska kukaan ei ostanut sitä, koska mitä järkeä siinä on. Nämä on näitä, jotka näkyy tuossa trailerissa ainakin nämä kaikki avatarit. Oho, mä oon kala. Hassu juttu. Mä näytän sieltä, että mä oon ihan huumeista. Kattokaa mua. Ah, Jesus. Mun pitää ehkä, hetken, ehkä mun pitää jotenkin kalibroida, koska nyt se katsoo mun sielu. Se sulkee silmät, kun mä hymyilen. Oi voi, lopeta. En minä sulle silmiä. Silmäni ovat auki. Oi, se pupillitkin muuttuu. Jestas. Kokeilla sitten herra haita. Mikä mulla on kädessä? Mulla on kädessä kuin mustekala. Toimikohan tässä samat kontrollit kuin tossa aikaisen? Oho, no tällaisen mä pystyn tekemään. Hei. Katko hampaita. Hei, Jesus Christ. Lopettakaa äänestys. Minä voitin presidentin vaalit. Minä olin voittaja. Kaikki äänet, jotka äänestettiin, oli virheellisiä, koska ne ei äänestänyt minua. Häh? Siis mihin näitä edes voi käyttää? Niin, kuka tällaisia käyttäisi jossain striimissä? Siis se suu olisi vaan käytännössä auki koko ajan ja sit se olisi tällä, jee, moro, mä oon Velociraptori, miten teillä menee? Eikä ihan oikeasti tää Kory, joka on niinku, tiedätte kyllä mikä virus. Joo, ja mikä tää on, ei. Joo, mä kuulin, että vuoden alussa oli vähän pulaa musta, että sori, että mä en päässyt paikalle kaikki teidän lähikauppoihin. Miksi kukaan halusi olla näitä? Täytyy kyllä sanoa, että okei, kiva, että niillä on niinku editors pick. Ja niillä on uusia hahmoja tässä, mutta ei kukaan näitä käytä mihinkään. Tai en mä tiedä käyttääkö. Tuolla on isopäinen koira, mutta se maksaa, en mä sitä halua ostaa. Sitten täällä on pää, joka leijuu. Hei, katso, mä voisin olla leijuva pandapää. Pystyykö tätä kustomoimaan millä tavalla? Hetkinen. Sä voi ottaa minkä tahansa värin ikinä haluu. Et periaatteessa mä voisin olla joku. Miksi nyt otti eri värin? Seis, mä haluaisin ton värin. Noin, hyvä. Näin. Mä voisin olla periaatteessa joku tällainen niinku panda, mut niinku kettu tai joku, en mä tiedä. Mä pystyn olla iso pää tai pieni pää. Mä voin olla sopivan kokoinen pää. Ne lupas, että on hyvät kustomointimahdollisuudet, mut nyt tää kyllä vaikuttaa siltä, että ne on ihan yhtä hyvät kuin aikaisemmat kaikki. Iso nenä, jonka värin pystyy enemmän vaihtaa. Jee, tää on tämmönen teitsellesi turri. Ah, jees. Jättikorvat. Miksei? Wow, uskomatonta. Advanced. Sä pystyt liikuttamaan sitä, se on niinku advanced. Jos haluaisi olla tämmönen hahmo, niin se on todellakin mahdollista. Kaikki on mahdollista. Tässä on paljon intuitiivisemmät kyllä nämä valikot tässä. Sen täytyy kyllä sanoa minun, että juu, tällaiset on kyllä. Pingvi. Nyt mä voisin olla pingviini. Kaikkien näiden vuosien jälkeen mä voisin olla pingviini. Joka oli siis mun ensimmäinen ultimaattinen niinku lemppari-eläin. Tosi tää... Tämä on tämmönen hieno helma pingviini. Oh. Mitä te maanmatoset siellä alhaalla? Oh. Get on my level, bitches. Nyt mä voin olla niinku kouluttaja karhu siitä Zootopiasta, joka koko ajan sanoo sille Zoolille, että hei, sä kuolet tai jotain. Itse asiassa tää on asti paras mun mielestä. Tää niinku, täällä on ystävällinen naama. Ja tää on tämmönen hyvin seuraa puhetta ja kaikki on kivasti. Tää on aika neutraali. Okei, tää on paras tähän mennessä. Sitten täällä on jotain funny favorites. Täällä on niinku joku kannabislehti ja munakoiso. Miettikää nyt, tällä hetkellä te voitte olla ilmaiseksi anime-tyttö. Uskomatonta. Mitä muuta kukaan haluaisi elämältä kuin olla anime-tyttö? Täällä on vanhat tutut hahmot, kuten tää pöllö, jolla on iso pää. Ja sitten pelottava karvautus, mikä nyt onkaan. Ja sitten täällä on tietty meidän kaikkien lemppari. I'm a burger!
Burger, burger, ha, kukas nyt nautaa? Ha, hassu juttu. Jesus Christ. Näyttää kyllä siltä, että kettuhahmo ei ole vieläkään, mutta fluffa löytyy. Tämä on niinku etukenossa ja mä en ymmärrä miksi. Onko mä jotenkin liian alhaalla tai jotain? Jotenkin ihan kummallisesti ottaa tämän. Nyt kyllä vähän pelottaa, että pystyykö täältä ottaa esimerkiksi noita juttui pois? Hetkinen, pystyykö mä kustomamaan se koko keho. Pystyy ainakin kunnolla säätämään. Nyt mä pystyn olemaan helposti. Mun ei tarvi vaihtaa niinku koko systeemiä, että mä pystyn vaihtamaan että mikä mä olen. Niin, tässä on niinku tämmönen tosi luonnollinen vaihtuva väri, mutta jos mä muutan jotain, niin sit se muuttaa niinku mut yksiväriseksi. Niinku vähän tylsää. Periaatteessa en mä tiedä, että tämmönen mustavalkoinen lukkikin olisi ihan nais. Jätetään nyt toi originaali sitten. Oi Jesus Christ! Musta jäätävä pää. Oi voi. Miksi kuka? No toisaalta tämän voisi saada tämän. No ei tämä ole kyllä yhtään normaalimman näköinen, koska toi kaula on noin massiivinen. No oh well, jääkööt keskelle sitten. Mitäs mun nenä? No joo, sekin on pakko jättää keskelle, koska muuten se näyttää ihan massiivisen typerältä. Mut silmät voisi kyllä suurentaa. En mä tiedä, tuleeko näistä liian isot näistä silmistä, jos ne pistää. Mutta jos ne pistää tuohon vähän isommaksi. Ja vain, että joku näkee mun silmäni, mun suuret silmäni, joilla katson teitä suoraan sieluun. Silmien väri mä pystyn muuttamaan, mikä on ihan nais. Tämä kyllä niin turhaa, kun te ei näy missään, mutta. Isot jalat. Miksi? Miksi isot jalat? Pystyykö jotenkin näitä saamaan pois? Permanent clothing. Toi on kyllä vähän tyhmää. Mä en tykkää tästä, koska esimerkiksi mä en halua noita. Mä en tee mitään näillä goggleseilla, mitkä mun päässä. Mä haluaisin eroon niistä. Ihan tyhmä, että mä saan niitä pois. Tää tulee kyllä olla dealbreaker. Mä toivon, että ne pystyy tekemään muutoksen tähän tai jotain, että nää saa oikeasti pois. Ei hitto, nyt on kyllä pakko testata noin. Toimiiko tää vielä? Toimiiko vielä? Ei! Viiksi kopteri ei enää toimi! Nyt se on lähinnä viiksi propelli tai... Aa, man. Missä on viiksi kopteri? So sad. Ei, hetkinen! Täällä on kettu! Ei vitsi, piti vaan kaivaa, se on 2D-animaatio, mutta no... Onks tää parempi kuin toi fluffo teidän mielessä? Mitä mieltä te on? Ah, Jesus Christ. Aika paljon lähtis kyllä ilmettä, kun ois vaan tämmöset nappisilmät, jotka tuijottaa vaan, ellei mä suljin mun silmiäni. Tai sit mä voisin olla pesukarhu, koska ois niin nastaa olla pesukarhu. Ja sit mä voisin olla haski, koska haskit on parhaita tai jotain. Siistiä tässä on, että tässä vissin pystyy saamaan niin kuin jotain ääniefektejä tähän ääneen. Että mä kyllä ite tiedän, miten toimii, enkä mä kuule mitään ääntä ainakaan. Mutta tässä on niinku voice changeri tässä systeemissä sisään rakennettuna kai. Katsotaan, mitä taustoja tässä on. Aika kiva, aika kiva. Hei, ja jos mulla on synttärit, mä voin ottaa happy birthday maan. Ihanaa, todella kiva. Mikä? Mikä tää on? Se rapsuttaa poskee vai? Häh? Mikä tää on sit? Oi meillä tää, vitsi, miksi mun ilme on tällainen, mä en ymmärrä, miksi mä katon alaviistoon, mä en ymmärrä sitäkään, siis, aha, no nyt se on yhtäkkiä suorassa, ilmeisesti se on tosi niinku riippuvainen siitä, missä asennossa toi mun nettikamera, mutta mä voin heiluttaa teille, hei hei, mitä tää tekee, toinen heilutus, ja mä pystyn vielä tekemään nää sillain niinku painamalla näppäimiä niinku näppäimistöstä. Ei vitsi. Aika siistii. Hetkinen, näitä on lisää. Mä näen sen peukkua täällä. Yeah, good for you guys, good for you. Tää on niinku mun ajatukset tästä niinku, mitä? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ja miksi mun silmät menee koko ajan tolle? Mun silmässä on asioita. Siistiä tässä myös se, että mä pystyn broadcastaamaan tätä. Jos on tää free-versio, niin sit se on 90 minuuttia kerralla, mikä mun mielestä vähän höpsöä. Eli käytännössä tää tekee vaan vaikeammaksi. Mä pystyisin broadcastaamaan tätä siis suoraan OBS:ään esimerkiksi. Ja sit OBS saa sen niinku ihan suoraan niinku nettikamerana tämän kuvan, tämän tietokoneen välityksenä. Mut niin, siinä on aikaraja. Tosin mä aion ostaa kyllä tämän niinku sen... Ainakin sen minimipaketin itselleni, koska mulla on Facerikin ollut ennen tätä, niin mä saan se vissi halvemmalla tai jotain, niin se ei tuolla niin iso ongelma. Plus mä voin nyt sit vaan screencapata tätä ja pistää jotain green screeni tai jotain, mä luulen. Tsekataan sit tracking configuration. Aha, se ei voi olla. Siis tässä ei pysty tallentamaan noita kustomoituja trackingeja, eli tilaa systeemiä. No,
Ei voi mitään, siis täytyy näittenkin saada rahaa näiden kehittäjien, että harmi, koska esimerkiksi Autoblink ja sit Look at the Camera ja kaikki tämmöiset Look at the Camera Head, niin olisi tosi hyödyllisiä mun mielestä. Facerkin kehittäjät lupas, että ne jatkaa Facerkin tukemista 2021 loppuun saakka. Et mä luulen, että mä tuun käyttämään sitä aika lailla vielä jonkin aikaa, odottaa vähän, että tulee parempi ominaisuuksia tähän animeisiin. Mutta in the end, tää tulee olemaan mun uusi naama. Uskomatonta. Toivottavasti me saadaan lasit pois päästä, se olisi se tavoite, mihin me pyrin. Mutta jos siihen tavoitteeseen ei päästä, niin sitten ei voi mitään. Me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttua, ja nyt se on sitten moro! Tykkää, jos sä tykkäsi, paina sitä ylös nappiin. Viikossa katsoit videon ja pysy kettusena, niin